tosta painaa niin. Onks toi? Kato nyt. On se tunti. Joo. Eikö niin onkin, totta kai. Mä ajattelin, että minuutti kuulostaa niin. ihan speedeltä. Okei. Niin tossa on toi, että sitä voi määrittää, että enimmäispituus tai jotain. Niin. Nyt me höpistään tähän, niin nääkin jää tähän. Tää ottaa tosi hyvin, niin tosi Niin, kaukaa niin. sounditkin. Mä oon tosi yllättynyt. Mutta on, on kyllä aika erikoisen näköinen toi. Oh. Mut koko ajan toi punaisuus häviää. Niin häviää, se olisi ihan se. Sitten pitänyt ottaa, niin se joka minuutti niinku häviää. Aika friikin näköinen, ihan kuin sitä satukirjasta niinku. Kyllä. Turvallisuutta. Oisit saanut rekkamiehen perseen tosta. Se tuli Video. Damn. Nyt se alkaa häviä se punaisuus jo. Tää näyttää niin friikiltä tää video oikeesti. Et jos sä voit ruveta huutaa jotain hätähuutoa ja lähdetään ainakin seiskaan tää, että nyt savua ja tiiätsä, niin se taisi ihan semmonen autenttinen, tiiätsä, niinku oh my god, it's gonna blow, niinku. Tai VTC. Niin, sit kato nyt. Siis... Nyt mä oon toipunut siitä, päässyt yli siitä, että mä voin jakaa teille tämän VTC. Niin vihdoinkin. Toinen torni on jo kaatunut, mutta... Ja koko nykkikin mä fotarilla poistin se siitä taustalta. Niin, aivan just silleen. Siirsin sen tähän kotoisaan ympäristöön.